Lempeä omakuvaharjoitus. Istu alas. Keskitä hetkeksi huomiosi hengitykseesi. Tunne lattia jalkojesi alla. Tunne tuoli allasi. Ota kädestäsi kiinni. Tunnustele kätesi ihoa. Tunnustele kämmen selkääsi. Rystysiäsi. Sormiasi. Ja sormenpäitäsi. Voit silittää kättäsi hieman. Sinun kätesi on arvokas. Ja se on hyvä juuri sellaisena kuin se on. Nyt voit ottaa kynän käteesi ja nousta seisomaan. Ota ensimmäinen askel hitaasti, rauhassa. Ota toinen askel lempeästi. Ota kolmas askel arvokkaasti. Ota neljäs askel hymyillen. Ota viides askel tietäen tapaavasi jotain tärkeää. Seiso hetki paperin edessä. Ota nyt kynä siihen käteen, jota silitit äsken. Ja aseta kynä paperille, joka on edessäsi. Laita silmät kiinni. Ja nosta vapaana oleva käsi ohimollesi. Tunnustele hetken ohimoasi. Ja ala sitten samaan aikaan, kun liikutat kättäsi alaspäin kohti leukaniveltä, niin piirtää paperille sitä viivaa, miltä tuo poskelinjasi vaikuttaa. Tunnustele kädelläsi reittiä leukaniveleltä leuvalle ja piirrä sitä viivaa samalla, pitää silmiä edelleen kiinni. Kuljeta kättä kohti toista leukaniveltä ja ylös ohimolle. Pidä silmät edelleen kiinni ja ala piirtämään, miltä tuntuu otsasi, hiusrajasi, päälakesi, kun tunnustelet niitä. Siirrä kätesi kulmakarvoillesi. Tunnustele niitä. Ja piirrä ensin toinen. Ja sitten toinen kulmakarvo. Pidä silmät suljettuina edelleen. Tunnustele silmiesi aluetta, silmälasejasi. Ja piirrä se, mitä tunnet paperille. Liikuta kättä nenälläsi. Tunne nenävartesi, nenäpääsi.
ja piirrä sitä, mitä tunnet paperille. Älä avaa silmiäsi. Tunnustele huuliasi. Ja piirrä se, miltä huulesi tuntuvat paperille. Voit siirtää kätesi nyt hiuksiisi. Tunnustella, ovatko ne tänään sileät, sähäkät, villit, vallottomat. Ja piirtää se paperille, miltä ne tänään tuntuvat. Ja muista pitää silmäsi edelleen kiinni. Kun olet valmis, pysähdy hetkeksi. Laske kädet viereesi ja pidä edelleen silmät kiinni. Muista, että olet nyt piirtänyt oma kuvasi, todennäköisesti väärällä kädellä ja silmät kiinni. Katso sitä lempeydellä ja hymyillen. Jos haluat, voit jatkaa kuvasi työstämistä vahvistamalla linjoja, lisäten jotain, peittäen jotain. Voit lisätä värejä, peittää sen kokonaan tai katsoa mitä siitä tulee. Älä suunnittele, vaan anna tulla. Mitä on tullakseen? Ensiksi sano kuitenkin itsellesi kiitos. Kiitos kun otit tämän ajan itsellesi